Osaatko tanssia sambaa? Joo, siis oikea, pikkusen tänne päin. Noi latinotanssit ei ole ihan kaikkein parhaita, mutta mä luulen osaavani ja cha-cha-chata myös. Okei, mikä on supo ja mitä se tekee? Supo on suojelupoliisi ja se tekee semmoista aika salaista puuhaa, eli tarkkailee esimerkiksi ääriliikkeitä, tarkkailee poliittista anarkismia ja sitten ulkomaiden vakoilua Suomessa ja niin edespäin. Mä oon käynyt 2 kertaa supossa ja sinne kun menee vierailulle, niin otetaan kaikki kännykät ja kaikki pois ja niin edespäin. Et ei saa olla siis kännykkää edes mukana. Se pannaan laatikko.